Telvini auttaa taas. Pientä fiksausta, saatana. Perkele näitä. Viedään tuollista, saatana läjässä sen verran. Kestää se edes tän vuoden. Kestää se edes tän vuoden. No, vedetään lisää, jos se kestää. Ai, ai, ai. Vanhoja risoja, saatana. Ei vittu, ei tästä yhdellä. Siinä vähän makkaraa. Pitää ottaa piikit kiinni. Mä en enää vissiin ota saada. Joo. Pientä viksausta. Laskutan takaisin. Perkele. Saatana, kun tää on vaikeeta. Yhdellä kädellä. Vaatii pajavasaraa, joo. Enen vittu. Joo, näin, tällaista. Pajaa vasaraa vähän tää on lekaa, saatana. Vai mitä ruttu sanoo? Vittu, täällä on hauska hitsata muutenkin kuin saatana kaiken maailman. Saa olla kipinävartios pari tuntia, kyteekö missä. Tai mitään näihin kuviin. Lisää olevia.